Lämpimästi tervetuloa Kouvolaan starttaamaan Punikuusravi viikonloppua. Minä olen Viiti Honkimaa ja tänään tämän seminaarin puuhanaisena täällä järjestämässä. Idea tähän seminaariin on poimittu viime vuodelta Forssasta, missä järjestettiin ensimmäinen hevosalan areena. Se oli minusta tosi hieno ja onnistunut ja halusin meille myös vähän jotain samantyyppistä. Samasta tapahtumastahan ei siis ole kyse. Me tuodaan tähän nyt vähän omaa twistiä. Ja ideointi lähti siitä, että Suomen hevonen on niin monipuolinen, niin tärkeä, niin monella tapaa tärkeä meille suomalaisille ja hevosihmisille. Ja on käyty monet jalostuspäivät, monet kasvatusseminaarit. Näin. Ja lopputulema on minusta kuitenkin tuntunut aina olevan se, että voi kumpa ihmiset vain astuttaisivat enemmän tammoja, mikä on aivan totta. Mutta ehkä tähän on löydettävissä vielä jotain muitakin näkökulmia. Mitä muuta me voimme tehdä, jotta se Suomen hevosen omistaminen ja se tamman astuttaminen olisi jatkossakin mielekäs valinta. Ja siitä lähti tämä ideointi sitten käyntiin. Ja me ollaan saatu tänne tänään 5 ihanaa puhujaa, jotka kaikki vastasivat suoralta kädeltä myöntävästi pyyntöäni tulla tänne puhumaan, mikä on myöskin aivan ihanaa ja minusta vielä korostaa tätä yhteisöä meidän hienon hevosen ympärillä. Pari käytännön asiaa vielä, eli tosiaan tämä puheenvuorothan tallennetaan. Meillä on Myllykosken videokuvaajista apulaisia tänään täällä kuvaamassa ja he tallentaa nämä puheenvuorot ja puheenvuoron päätteeksi tallennus loppuu. Eli siinä on varattu aikaa vielä kysymyksille ja kommenteille, joita voitte rohkeasti esittää siinä lopuksi. Niitä ei tarvitse pelätä, että ne tallentuvat videolle ja menevät YouTubeen, jos ette niin halua. Vessat löytyy käytävältä tästä samasta kerroksesta tuosta käytävän tuolta puolen sekä kerrosta ylempää. Ja kerrosta ylempää löytyy myöskin kahvio, joka palvelee meitä tänään 3 asti. Lisäksi mulla on tuossa hieman vettä ja pientä makeaa tarjolla kaikille ihan vapaasti. Jos tulee kysymyksiä, niin nykäiskää hihasta, olen täällä koko päivän. Mutta sen pidemmittä puhetta mielelläni päästän ensimmäisen puhujamme irti. Eli Kemiläisen Jorma aloittaa paikallisella näkökulmalla Kymenkarjalan historiikin tiimoilta oman esityksen. Tervetuloa Jorma. Kiitos. Joo, tervetuloa minunkin puolestani. Tosiaan minulla aiheena on tämmöinen kohtuullisen laaja sessio muuttunut hevosalla 70-luvusta nykypäiviin. Se, niin kuin johdannossa kerrotaan, niin se on muuttunut tosi paljon. Se on jopa tämmöisen paatuneen konkarinkin silmiin muuttunut tosi paljon. Ja tämä selvisi mulla viimeistään silloin, kun aloitin tämän Kymenkarjalan Hevosjalostusliiton historiikin projektin, että mä kuvittelin jonkun verran olevani perillä, miten paljon se on muuttunut, mutta minulla tämän muutoksen voima on yllättänyt jopa minut kyllä. Ehkä se on viimeinen itsestäänselvyys kuvaa sitä jollain lailla, että mikään ei ole yhtä pysyvää kuin yhä nopeampi muutos. Ja sitä meillä on tapahtunut. Todellakin tässä on tulevan historiikin valmistuu toivon mukaan tämän vuoden aikana, koska kysymyksessä on 50-vuotis historiikki. Prosessi on ollut pitkä, mutta erittäin mielenkiintoinen. Kuva on Miekkelän oritaisesta, joka on maanpuu oriliveistä ja muista. Jos mennään siihen 70-luvun alkuun, mistä tämä tarina alkaa, niin sehän oli suurta murrosaikaa, mikä eniten näkyy tässä grafiikassa. Meillä oli kaikkia aikoja eniten hevosia heti sotien jälkeen vuonna 1950, jolloin niitä oli lähes 410 000. Ja kaikki oli tietenkin Suomen hevosia hyvin pitkälti. Tuossa 70-luvun tienoilla noissa ympyröissä oli virallisen maatalouslaskelman mukaan 1000 muuta hevosta Suomessa käsittääkseni kuin näitä Suomen hevosta. Eli se oli
Käyn tässä nyt vuosikymmeneltä yhteenvedonomaisesti aika lavealla pensselillä läpi näitä keskeisiä asioita näitä kuluneita vuosikymmeniltä. Silloin oltiin siinä tilanteessa, kun Kymenkarjalan Hevosjalostusliitto perustettiin kahden liiton, eli Etelä-Karjalan ja Kymenlaakson liittojen yhdistymisen tuloksena, niin silloin elettiin todellakin sellaista aikaa, että hevosten määrä oli edelleen pystynyt tässä laskussa, ja se laski tuosta lukemasta, mikä äsken nähtiin, niin vieläkin 10 000, eli niitä oli vähimmillään 80 vuonna 31 000 kappaletta, joita Suomen hevosia oli 14 000. Syntyvien varsojen määrä oli, niin kuin tässä todetaan, kriittisillä rajoilla. Sitä kai pidetään roduelinkomaisuuden kannalta 1000 varsaa vuodessa jonkunlaisena kriittisenä rajana. Ja kovin monta kertaa sen jälkeen sen alle ei ole onneksi jää. Aikakausi oli sellainen, että työhevosten aika oli lopullisesti päättymässä. Tänäänkin meillä on työhevoskirjattuja hevosia, mutta ne ei ole enää siinä merkityksessä kuin se alussa. Toisaalta se oli ravien vuosikymmentä. Vanhemmalle polvelle tuttu termi, sitä se todella oli. Totovaihdot kaksinkertaistus suurin piirtein vuosittain. Raviratoja rakennettiin tällä kulmakunnalla. Lappeenranta sai kokonaan uuden raviradan, Kouvola sai uuden katsomon ja myöhemmin ravintolakatsomon. Kouvola on muuten itse asiassa Oulun kohdalla vaan niin edelleen samalla paikalla oleva ravirata maakuntarata Suomessa. Hippos perustettiin samana vuonna kuin Kymenkarjalan Hevosjalostusliittokin. Siinä jalostus ja ravikilpailutoiminta löivät kättä ja syntyi Hippos, joka sitten ryhtyi hoitamaan molempia osa-alueita. Merkittävä muutos koko alarahoituksen kannalta oli se, että kun aikaisemmin hevosala oli rahoituksen saanut suoraan valtion budjettivaroista, tänä päivänä niin se keskeiseksi lähteeksi tuli tämä valtion totopeleistä saama totokertymä, joka tavallaan lisäsi tämän alan itsenäisyyttä suhteessa valtioon, koska se oli itse kerättyä rahaa. Ja sitten sama vuosikymmenen antia oli erittäin merkittävä uudistus, eli kasvatuspalkintojen, varsarahojen ja ravihevosten kasvattajapalkintojen perustaminen, joka katkaisi sitten tämän hälyttävän syöksykierteen varsinkin Suomen hevosten kohdalla ja edesauttoi luonnollisesti myös tukimaista lämminvedenkasvatusta. Sitten 80- ja 90-luvut olivat selkeästi juoksijoiden valtakautta. Silloin puhutaan sekä lämminverisistä ravihevosista, jotka nousivat suurimmaksi ryhmäksi vähitellen, sekä sitten myös Suomen hevosista, joiden suuntautuminen meni ravipuolelle niin, että juoksija ja jalostus oli Suomen hevosten jalostuksen ehdotonta valtavirtaa. Mutta sitten olen tulkinut näin, että hevospelien nousukiidolle haluttiin taholla, jos toisellakin asettaa jarruja, ja varmaankin etenkin Veikkauksen ja valtion taholta, Veikkaus oli silloin jo valtioyhtiö, ja Toto-peli oli ainoa asiantuntijapeli, ja siinä mielessä olihan tietenkin vakioveikkaus Veikkauksella, mutta Toto-peli oli se ylivoimaisesti suosituin, tärkein, nopeiten kasvavin, ja oikein siinä mielessä kuuluu vuosikymmen ainakin Toto-pelihistoriassa. Eli vuonna 1981 tapahtui sitten semmoinen jarrujen pohjaan painaminen, eli tämä tärkein peli, eli lauantai valtakunnallinen peli, raviveto siirtyi Hippokselta Veikkaukselle, siinä muutama pää putosi Hippokselta niin sanotusti Hippoksen joukosta sen seurauksena, mutta joka tapauksessa niin kävi, ja samana vuonna myös Hippoksen Toto-peleille tuli arpaajasta erotus, mutta niin kova tämä nousukiilto oli Totossa, että edes se ei hetkeksi hidasta. Joka tapauksessa se aiheutti tämmöisen kuuluisan ravikriisin, josta on viimekin aikoina muistettu, että ravitoiminta oli monta kuukautta seisannuksissa ja veivisi ravit vielä pidempään sen takia, että se ei ollut mikään protestiliike, vaan raveja ei yksinkertaisesti kannattanut järjestää. Sitten siihen saatiin kompromissiratkaisu. Se mahdollistui. Ja näin tosiaan kävi, että veivistä kehitys hidastui, eikä sitä ikinä tullut sellaista valtapeliä kuin Rikstoto Ruotsissa. Mutta Toto-pelien kehitys jatkui.
suotuisana ja tämä jatkutaan jaettujen hevospelien aikasta 30 vuotta. Mä oon todennut tuolla, enkä halua panna, että 30 vuotta sotaa paremmin, että tämä avioliitto ilman intohimoa. Roger voi kommentoida, onko lähelläkään tuolla. Oikein hyvä. Sitten 90-luvulla lama kuritti ja etäpeli pelasti. En malttanut olla laittamatta, koska se on mun keksimä slogani silloin. Hippos aloitti pitkäaikaisen taistelun etäpelin saamiseksi myös Suomen raviurheilun niin muiden maiden ravimaiden tyyliin. Tämä pitkä lamakausi se oli pitkä ja syvänä. Sen jälkeiset lamat on ollut ihan leikintekoon mun mielestä verrattuna tähän 90-luvun lamaan. Se leikkasi kasvatusta, se leikkasi palkintoja, se leikkasi totovaihtoja, se leikkasi tuontia. Se vaikutti erittäin paljon ja sen aiheutti, että Hippos ei arpajaisveroa pystynyt totopeleissä maksamaan aikataulussa ja sitä velkaa oli pahimmillaan lähes 20 miljoonaa. Ja sitten urheiluvedonlyönti tuli asiantuntijapelimarkkinoille. Tämä on yksityinen väite, että se, että niin kuin tämä Hippoksen etäpeliasia haudattiin moneksi vuodeksi komiteaan, joka on varmin tapa viivyttää asioita, niin ei voi olla sattumaa, mutta se on sitten kun tämä lupa tuli, se oli alkuun hyvin rajoitettu. Meillä oli viikoittaisia etäpelipäiviä vain tiistait ja torstait alkuun. Ja tietenkin lauantai, jos ne oli semmoisella raviralla, jossa sitä voitiin järjestää. Hiljalleen asteelta se sitten vuosien saatossa lieveni, eli päästiin lähemmäksi sitä samaa oikeustilaa, mikä muilla pelijärjestöillä on. Ja sitten kävi vielä niin, että tähän sopimusdiiliin etäpelistä liittyi se, että myös tämä Veikkaukselle meni tämä Vermon keskiviikko P5-peli ja voittajaveto, joka tosin on semmoinen vähän marginaalinen peli vielä. Mutta joka tapauksessa tämä laman pohja saatiin sivuutettua ja etäpelin ansiosta. Sitten päästiin takaisin kasvu-uralle, mutta se oli tietenkin selvää, että kun etäpelijärjestelmä perustettiin, niin se lisäsi kustannuksia raakasti. Ja tässä tapahtui raviratojen mielestäni uusi jako, joka ei edelleenkään ei puhuta rataluokituksesta, mutta faktisesti oli niin kävi, että tuli tämmöiset etuoikeutetut etäpeliradat ja sitten oli niin sanotut muut radat, jotka sai jämäpäivät. Sitten 2000-luvulle kun mentiin, niin Fintoto aloitti toimintansa, eli Hippoksen peliyhtiö. Ja tämähän on 2000-luvun alku meni hyvin vuoteen tuohon 2008 asti, jolloin Fintoto lanseerasi nettipeli, joka erittäin nopeasti valtasi erittäin merkittävän osan. Ja sen myötä myös tämä kansainvälinen peli, joka tänä päivänä on isossa roolissa, niin myös sai siivet alleen. Ja ravit ja pelit siirtyi kotisohville ja kännykkään. Se ei ihan väärä tulkinta voi olla, kun mä oon nähnyt paljon pelaajia, jotka pelaa kännykällä tänä päivänä raviradalla. Mutta se on siitä huono puoli ravijärjestäjän kannalta, että tuotto siitä puolesta jää radalta ikään kuin pelistä pois. No sitten tapahtui tämä monopolista toiseen, että tämän Suomen rahapelimonopolin suojelemiseksi, oletan näin, tapahtui niin, että kaikki hevospelit keskitettiin Fintotolle vuonna 2012. Puhuttiin pelien kotiinpalusta sen lanseeraamisen yhteydessä ja niinhän ne kyllä palasikin, eli palattiin siihen ennen vuotta 1981 vallinneeseen tilanteeseen, jolloin hevospelit oli Hippoksella, ne oli Fintotolla, joka siis oli Hippoksen peliyhtiö. Mutta tämä isännys jäi sitten hyvin lyhytaikaiseksi, eli 5 vuoteen, koska sitten varmaan tästä samasta monopolivaiheesta sen suojelemisesta johtuen kaikki rahapelit, RAY-pelit ja raha-automaattiyhdistyksen Veikkauksen ja Fintoto-pelit yhdistettiin sitten Veikkauksen. Ja sitä aikaa edetään. Ja nyt niin kuin aikaisemmin totesin, niin tämä rahoitus on mennyt takaisin suoraan budjettivaroihin. Varoihin on siellä jonkunlainen lainsäädännöllinen takuu, että niitä hevosalan itse hankkimia rahoja voidaan käyttää hevosalan pääasiassa. Toivottavasti se pätee seuraavilla rahoituskausilla.
Sitten mennään tähän varsinaiseen aiheeseen, eli tämä hevosalan monipuolistumiseen, joka on todella mun mielestä niin kuin sillä lailla vauhdissa ollut tällä vuosituhannella tai pääsi täysillä vauhtiin. Eli hevosten määrä on kasvanut, niin kuin tuossa kohta näytän tarkemmin, siitä 30 000 70 000, mutta niiden sisäinen jakauma on muuttunut aika lailla sinä aikana. Ne ei ole enää samantyyppisiä hevosia kuin ne oli 70-luvulla. Ja sitten todellakin Suomen hevosten tai ravipuolella on käynyt niin, että niin kuin tietenkin nämä aikoinaan niin vahvassa asemassa olleet juoksijat, niin ne on saaneet rinnalleen sitten vapaa-ajan hevoset. Eli ravihevosten rinnalle on tullut näitä muita käyttöhevosia, niin kuin hyvin tiedätte, niin tuolla on ratsastustalleja ja ratsastuskouluja ja täyshoitolapaikkoja ja kaikkea. Ja se on ollut nopeiten kasvava tällä vuosituhannella hevosryhmä, ja tänä päivänä se on suurin hevosryhmä. Eli ne on mennyt ohi juoksijoidenkin uusimpien tilastojen mukaan. Ja vähän sama ilmiö on tapahtunut tällä Suomen hevosten puolella, eli nopeimmin kasvava ryhmä ja jalostussuunta ovat olleet R- ja B-suunta. T-suunta on niin kuin käytännössä sillä perinteisessä merkityksessä kadonnut, että ne on harrastushevosia mun mielestä tänä päivänä enemmän, joka T-hevosia kirjaa ja pitää ja käyttää, niin hyvä, että niin, en missään nimessä sano, että se on huonollisia soituksia. Ja juuri tämä seikka näkyy erittäin niin näissä Kymenkarjalan tilastoissa. Eli jos me katsotaan tuota hevosten määrän kehitystä, siinä ne on jaettu ryhmittäin. Suomen hevoset on sinisellä tietenkin, kun ne oli tällä niemellä ensimmäisenä. Ja sitten lämminveriset ravihevoset on tuolla keltapohjalla ja sitten on ratsuhevoset ja ponit myöskin. Ja siitä näkee aika selkeästi sen, että niin tämä Suomen hevosten pudotus loppui niin kuin ehkä tuossa 85-90 taitteen tienoilla ja se on onneksi pitänyt pintansa erittäinkin hyvin olosuhteet huomioon ottaa, että niin se on sitkeätä sakkia ilmeisesti tämä Suomen hevosväki, koska siellä ei ole tapahtunut samaa ilmiötä kuin tuossa lämminveristen ravihevosten kohdalla, jossa pitkään se nousi suurimmaksi ryhmäksi todellakin 80-luvulla ja 80-luvun alku tai 80-luvun aikana tai siis 90 vuoteen mennessä se oli noussut suurimmaksi hevosryhmäksi, mutta sen viime ajan näkymät ei ole kovin hyvät, niin kuviosta voi selvitä siellä. Mä sanoisin, että se on ehkä tällä hetkellä se suurimmissa vaikeuksissa oleva ryhmä, mutta se voi johtua monista tekijöistä, toivottavasti se ei ole pysyvä olo. Mutta tämä Suomen hevosten vakaus on tietysti siinä mielessä tärkeää, että niitä ei voi tuoda sitten mistään, jos ne täältä vähenee ja katoaa. Mitä katoamista en tietenkään usko. Varuillaan saa olla, mutta sitten vihreä palikka näyttää, että niin todellakin tämä vapaa-ajan hevosten, ratsuhevosten ja ponien määrä on kasvanut niin kuin selkeästi suurimmaksi ryhmäksi tässä uusimmassa ja nimenomaan 2000-luvulla ja nimenomaan 2010-luvun aikana. Että se ei ole ainakaan epäselvää näiden tilastolukujen valossa. Sitten jos katsotaan tämän alueen, eli Kymenkarjalan tilannetta, niin siellä näkyy vähän sama juttu, että niin Suomen hevosten määrä on jonkun verran vähentynyt, mutta ei kyllä lähellekään niin paljon kuin tuo lämminveristen ravihevosten määrä. Ja täälläkin niin kuin nousua on sitten tapahtunut täällä ratsuhevosten ja ponien sektorilla, että ennen kaikkea ratsuhevosten, että ponit oli niitä suurempi ryhmä vielä tuossa noin 10 vuotta sitten, mutta niin nyt on niin kuin ratsuhevoset sillä sektorilla se suurin ryhmä. Sitten tämä on ehkä valaisevin tilasto mun mielestä siinä mielessä, että niin tämä on nyt sitten Suomen hevosten. Tähän on koottu niin kuin näiltä vuosikymmeniltä 70-luvulta 2010-luvulle, joka siis kaikki kullakin 10-luvulla kantakirjatut tammat ja mille jalostussuunnille ne on. Niin tässä näkyy niin kuin Suomen hevosten osalta ehkä se lähikuva, että mitä sen rodun sisällä on tapahtunut. Eli tuo työhevosten
määrä oli vielä 70-luvulla suurin, että mä sanoisin, että siitä voi erottaa jopa yksittäisen vuoden, joka on 1976, jonka jälkeen nämä juoksijat nousi niin kuin, tosi nopeasti ohi näiden työtammojen kirjattiin. Ja sitten 80-luvulla nämä juoksijatammat oli jo aivan ylivoimaisena enemmistönä, samoin kuin 90-luvullakin. Ja vielä tuossa 2000-luvun taitteessakin ne oli suuri ryhmä, mutta niin kyllä nyt on käynyt sillä puolella niin, että nämä R- ja B-suunnan tammat ovat enemmistönä ollut 2010-luvun aikana ja en usko, että se ihan heti siitä muuttuukaan. Vähän sama ilmiö näkyy siis ihan kaikissa tilastoissa, jos katsoo, niin kasvatustilastoissa, rekisteröintitilastoissa, tuontitilastoissa. Se on ihan, että ravihevosten tuontihan on hirveästi sidoksissa noin suhdanteisiin, mutta niin se on ratsupuolellakin. Mutta se ravihevosten tuonti on kyllä nappikauppaa verrattuna tuohon ratsujen ja ponien ulkomaankauppaan. Ja tuontiin erityisesti. Että ne on ainakin tuplateille enemmän, mikä liikkuu niin hevosia rajojen yli sillä puolella. Ja tässä todellakin niin on tämä historiallinen työn niin tavallaan perusajatus on se, että siinä näkyy niin selkeästi, että se on keskikokoinen liitto, hyvin normaali, ei millään tavalla poikkeava liitto. Niin siinä sen historiassa näkyy tämä koko alan muutos aika selkeästi ja sitä myös mä olen pyrkinyt heijastamaan siinä tapahtuvia asioita sitten tähän yleiseen hevostalouden kehitykseen. Ja ne kulkee ihan niin kuin käsi kädessä. Eli kun nyt puhutaan tästä alueyhteistyöstä ja hevostalousalueesta, niin se ei ole mikään uusi keksintö. Ne oli jo vuoden 1971 hevostalousasetuksessa tunnettiin hevostalousalueet ja tämä Kymenkarjalan liiton perustaminen edusti pyrkimystä siihen, että niin kuin rationalisoidaan ja yhdistetään siitä syystä, että hevosmäärä laski ja katsottiin, että 20 liittoa on liikaa niin kuin tämä kokoiseen populaatioon, mutta ei siinä lopulta toteutunut, kun tämä Kymenkarjalan ja Etelä-Suomen hevosjalostusliiton perustaminen, en tiedä onko se hyvä vai huono juttu, mutta näin siinä käy. Mutta sitten täytyy muistaa, että vaikka tässä on 50-vuotishistoriikasta puhutaan, niin nämä liittojen juurethan, kantaliittojen juurethan ulottuvat tietenkin yhtä pitkälle kuin muillakin hevosjalostusliitoilla, eli vuoden 1900-luvun alkuun. Eli asetus hevosjalostusliitoista annettiin itse asiassa 2 vuotta aikaisemmin kuin asetus Suomen hevosen kantakirjan perustamisesta. Sitten tämä on kirjan takakansi, sen asettelu ei ole ihan tuo sama, mutta muuten asia on ihan sama. Minun mielestä tässä niin kuin traditiot ja nykyisyys kohtaavat aika hienosti toisessa, kun siinä Hevosjalostusliiton puheenjohtaja Kari Mustonen ja Erkki Olli, vanha veteraani, edelleen liiton uuraimpia talkoolaisia, mies, joka ajoi kuningatarkilpailussa kakkoseksi vuonna 1962 ja edelleen still going strong, niin he merkitsevät keppihevosia Ehkelän Orilaitumen laidunkauden avajaisissa. Täytyy ne merkitä keppihevosetkin hyvänen aikaa, ei muuta mitään hyvää. Siinä jos halutaan niin kuin perspektiiviä, niin siinä on sekä menneisyyttä että tulevaisuutta kenties. Siinä se. Ylitinkö aikani häijä?